Moi moi! Täällä ollaan Nykissä, hotellihuoneessa. Tota, öö, mä en saa oikein kuvia täällä hotellihuoneessa, niin mulla on vähän vaikea saada teille asukuvaa, niin mä kuvaan nyt asuvideon ja samalla vähän kerron kuulumisia, tai niin kuin, että täällä ollaan elossa. Eilinen päivä kului niin kuin kokonaisuudessaan oikeastaan matkustamiseen, että mä olin täällä joskus myöhään iltapäivällä. Tai siis kentällä myöhään iltapäivällä ja sitten täällä hotellilla joskus 7. Ja siinä oli sen verran väsy, että sitten lähinnä vaan kävin vähän kattelemaan tuossa ympäristöä ja haki ruokaa. Ja sitten mä simahin sänkyyn joskus 9. Tänään mä en ole, täällä on kello jotain vähän yli 11. Tänään mä en ole ehtinyt vielä muuta kuin syödä hotelliaamiaisen ja vähän kattella karttaa ja mietiskellä, että mihin sitä lähtisi. Mä lähden nyt Sohoon tästä varmaankin käppäilemään. Mun hotelli on täällä Meatpacking Districtillä, että ihan kivasti käveleekin vaikka just Sohoon ja näin. Oikeastaan kuva on vähän sumea, niin se johtuu siitä, että tää ei ole oikeastaan peili, vaan tää on tämmönen niinku seinä. Tässä on mun WC. Niin toi on tommoista heijastavaa seinää, eli tää on varmaan aika huono tästä mitään nähdä, mutta jos nyt kuitenkin jotain näki sitten, tää on muutenkin ihan mieletön tää huone, että eipä voi juuri valittaa puitteista taaskaan, mutta ei mulla juurikaan nyt muuta. Katsotaan, jos täällä pystyisi kuvaa vähän näköalaa. Tai varmaan menee ihan, pystyyhän sillä. Eka asia, mitä aamulla näki, oli toi Empire State Building, niin ihan kiva herätä siihen. Mutta eipä nyt oikeastaan muuta, mä lähden nyt käppäilemään tonne ja palaillaan me myöhemmin. Moida!